Hello! Täällä ollaan Joensuun jääkarhujen avantointiseuralla. Ja tässä on avanto, minne mennään kohta Nikon kanssa. Ja tänne on rakennettu nyt uusi sauna ja me mennään myös testaa sitä. Ja avantoon pääsee tällaisilla rannekkeilla, joita voi tuosta aulasta ostaa 6 eurolla kolikoilla tai sitten puhelinsoitolla. Lähdetään katsoa, miltä tää talvi tällä kertaa tuntuu. Onko se ihan varma, että sä aiot mennä suoraan ilman saunaa? Avantointi kuuluu, että suoraan pukuhuoneesta mennään tänne avantoon ilman saunaa. Ja mulla on tällaiset avantointikengät. Sitten Sportdirektiltä on tilannut tämmöisen kunnon avantointipuvun, ja mä laitan vielä pipoon päähän. No niin. Let's go! Pipo on hyvä olla, mutta otetaan kuitenkin nämä tupsut tänne taakse. Alkuvoimistelut tässä. Kyllä tää on kylmää tää kyllä on. Joo. Niin, loppukasti. Pahalta tuntuu. Tosi pahalta. No suoraan autosta. En kuollut. Suoraan autosta on aika kova. Suoraan autosta. Kyllä oli virkistävää. No. Siitä se koukuttaminen alkaa. No niinpä. Ja sitten ennen töitähän tämmönen olisi erittäin hyvä, niin kyllä varmasti luovat ajatukset luistas hyvin. No niin. Katsotaan sitten vielä, että miten Niko suoraan Los Angelesesta niin pärjää tuolla Suomen kylmässä avannossa. Ui. Mennäänkö suoraan saunaan? Ei kun nyt. Se pitäisi kuulemma tuntua vähän lämpimämmältä nyt. Mut katsotaan. Joo, ei aloissa tunnu lämpimämmältä. On paljon helpompaa kyllä. Ei nyt mun pitää mennä takas siihen lumeen kai. Ei se tunnu kyllä mistään. Ei se tässä vaiheessa enää. No, vähän palelee. Mutta kyllä se hyvä on. Hyvä nipistyminen. Hello. Nyt on saunattu muutaman kerran ja... Minä hyppään tähän. No, älä kovasti. Sitten toisen päin. Noin. Hyvä. Mutta joo, tuntuu kyllä siltä, että lumihangen jälkeen keho on paremmin valmistautunut. Joo, nyt se ei tunnu niin kylmältä. Ei tunnu yhtään niin pahalta mennä tänne. Paljonkin helpompi tähän asti. Oliko kiva? Miltä tuntuu? Tuntui tosi hyvältä kyllä. On tää avantointi. On tää kyllä tosi hieno harrastus. Ja kannattaa olla hyvät vermeet, kun menee, ne nauttii siitä enemmän ja omalla tahdilla. Niin kuin tuli saunasta neuvoja. Näin. Mutta ei millään kiireellä, että siltä miltä tuntuu, niin semmoisella tahdilla kannattaa mennä. Ja saunassa tullaan juteltua kaikkea kuulumisia ja elämästä muutenkin. Ja tietysti hyvähän olisi tulla porukallakin. Tää on hirveän hyvä yhteisharrastus. No. Tähänkin kaveriin tutustuttiin tänään. Eka kerta. Kyllä. Lahdesta on täällä. Lahdesta? Joo, Joensuussa ekaa kertaa. Okei, siistiä. Ekaa kertaa avantoinnissa. No miltä Joensuu vaikuttaa nyt, kun olet täällä? On tää rauhallinen. On tää mukava. Ja Luonto on vähän lähempänä Joo. kuin siellä Lahdessa. Aha, okei. No minkälaisia pohjoiskarjalaiset on nyt näin? Mukavia. Avoimia. Avoimia kuin Lahdessa ihmiset. No niin, ihana kuulla. Tuntemattomat puhuu toisilleen. Joo. Ei tunnistaa. No sut löytää nyt sitten YouTubesta. Elämää Karjalassa no niin, sivustolta. sinne vaan. Sinne vaan.